aseen päältä kävelin, kun kuului tollanen ääni. Tää nyt ei taaskaan varmaan ihan niinku virallisin reitti. Virallisin reitti mitä on, mutta tota näin niin... Nätti ton skenaario tässä vaiheessa kyllä, ai että. Ehkä me täältä päästään nätisti kävellen. Voisi ottaa varmaan tallennuksen tohon kohtaan. Just on putoamassa niinku kuolemaan, niin mä otan quicksavein siihen. Joo. Nää on kuitenkin aika vuohia laskeutumaan niin sanotusti. Voisi kyllä sanoa näin. Nyt ollaan turvassa. Ei mitään hätää. Hyvä polle. Tää on kyllä siis tätä nyt on... Ai että, niinku tässäkin. Tää on reilu pari kuukautta tullut pelailtua. Ei nyt yhtä jaksoisesti, mutta tullut kuitenkin pelailtua ja nähtyä aika paljon tätä. Mutta tää niinku joka kerta onnistuu kyllä vielä vetää hiljaiseksi. Tää on kyllä vähän niin uskomattoman näköinen tää maailma tässä. Tää on niin elävä. Elävän olona. Ja varmasti lähestytään Morthalia. Vittu tuo nyt polttaa kivan näköisesti tuo aurinko tuolta. Ai että. Täytyy saada tutkaan tuo tota noin niin... Ketäs te olette? Morthalin vaakuna jo. Okei, sä oot joku rikas herra. Vois ottaa sellanen yksittäisen sivutehtävän niinku... Mikä kilpi sulla? Hienon näköinen kyllä. Varmaan kuin Imperial. Ruveta tappaa noita rikkaita tai ryöstämään niitä. Ihan sellanen ei siinä varmaan niinku mitään questia ole, mutta sellanen niinku oma aloitteinen. Nyt tulee joku jostain, ja hämähäkkihän se on tietenkin. Mikäpä muukaan täällä saatana tulee. Ku hämähäkki. Taisi lyödä hevostakin vahingossa. Ja näin, mitäs vasemmalle? Kyllä. Ja ei muuta kuin saveä. Ja tota noin, niin. Voitais käydä sänkyvuokraan. Mitä? Pokemon sanoo sänkyvuokraamassa. Käydä nukkumassa. Ja... Nukutaan yöhön asti. Ja tota noin niin... Mun hevosen taas tänne kanakoppiin. Se oli täällä viimeksi. Tää on mun vakiopaikka. Eikö me olla Morthalissa käyty yksi jo tappamassa? Ei, kun me varastettiin ne... Se tota noin miekan, tai tän tikarin osa. Joo, siis mä oon vähän erilainen. Silleen niinku hyvällä tavalla. Mä tapan porukkaa. Mä en tiedä, onko se hyvä tapa. Mä pitäisikö mä vaan olla mä katon millainen skenaario täällä menee. Jos on sellainen hyvä chanssi lyödä miekkaa selkään, niin lyödään saman tien, mutta tota noin, niin mikäli ei ole. Mä haluan kyllä kuulla, kun sä laulat. I'm thinking of composing a song about you, Yona. Would you prefer I proclaim your beauty, your strength, your... Nah, just don't. Leave me out of it. No interest in being immortalized in song, remembered and praised for all eternity? No, I mean it. When I'm known throughout Tamriel, you'll regret this decision. Nyt meet laulamaan. Lurbuk. Mä haluan kuulla, kun laulat. Sit ois jotenkin hienoa ampua niinku nuolisen naama. Oisko se... hoilaamassa jotain. Eiks mä et vaan sinne istu ja syömään? Joo, mutta mä uskon, jos mä teen näin, että... There ain't much to offer, but if you want a place dry to spend the night, I'll rent you a room. Nyt mä edelleen kuumottaa tuo... Burned down house. Siinä ilmeisesti on, tai yhdellä oli jonkunnäköinen bugi, että sitä palkintoarkkua ei saanut auki. What's with the orc? Mä kysyn sulta näin. Lurbuk? Fancies himself a bard. He pays, so I let him stay.
If I had any customers, I'd be worried about him annoying them. But, well, look around. Totta. Otetaan tota noin huone. Sure thing. It's yours for a day. I'll show you to your room. Right this way. Selvä homma. Nukunko mä tonkaan samassa huone? Tää on tosi... Ei ihmekä, että sulla on business. Let me know if there's anything else you need. Business kuulee, kun sulla on kuin yksi huone ja säkin joku. Is the line for my next performance starting already? Come on, don't be shy. Plenty of room for everyone. Joo. Otetaan tiirasta, että se on 10 a.m. Nukutaan 10 tuntia tuohon alkuiltaan. Saadaan samalla, me ei ole pitkä aikaa nukuttu oikein. Muukin tietysti meni nukkua, mutta ei pysty nukkua kyllä. Voisi niinku nukkua koko päivän. I'm well rested. Sä tuut tänne. Is the line for my next performance starting already? Come on, don't be shy. Plenty of room for everyone. Okei. Okay. Mä en vielä sano sulle mitään. Fight well. Mä oon nyt vähän huolettaa, että tänne rupes tulee näin iltaisella enempi vaan väkeä. Nyt mä sain. Is the line for my next performance starting already? Sing me a song, come on, bard. Don't a song of fear and death. Alright, how about this? Shadows creep and phantoms leap. A man's got, he's got scared. And the demons dared to visit upon him. All which... they feared. Brilliant. I know. It's a gift. Siis okei, okay, pakko antaa propsit, että noilla hampailla on kyllä erittäin vaikea laulaa. I'm in the mood to sing. What about you, friend? Care to join me? Why not? Kuulosti ikävältä. It wasn't me. It wasn't me. Se siis se vaan liukastui. Se, mä en tiedä, joku... Joo. Okei. Okay. Kuinka me saadaan tää nätisti menemään? Mietin, että... Sä sanoit, että pitäisi olla helppo, mutta eihän tää nyt helppo. Yana, do you think the townspeople are warming to my serenades? Onko sulla tota noin niin... No, they ain't. And they aren't gonna. If you weren't paying for your room, I'd have thrown you out a long time ago. Yes, but they'll come around eventually. You'll see. I shouldn't be surprised if they come around. And if you're never seen or heard from again. Kaikille tosi tyypeillä on tota noin... Is the line for my next performance starting? Warhammeri. Venaamassa. Otetaan tästä kunnon venailut. Saadaan vähän tota noin... Ready? Come on. Don't be shy. Plenty of room for everyone. Someone do some. Se meni hyvin. Come on! Mä nyt venaan sit enemmän. Vittu. Otan kunnolla yötä. Kai mietin, että saisiko tuon mahdollisesti, kun tuo juoni jotenkin myrkytettyä sitä, mutta en mä usko. Miksi täällä on väkeä? Ei täällä pitäisi olla väkeä. Lopettakaa. Menkää nukkumaan. Se on saatana yö. Aha. Night mother says. Good night. Kukaan ei mun nähnyt. Jonna ei lai huuda siellä. Joo. Joo. Se ei mene hirveän nätisti, mutta ei sille voi mitään. Ei pitäisi olla... What? Nyt näppäimistö, hei. Vähän skarppi. Jos mä hyppään mun hevosen, joka on täällä. Kato nyt, vartijakka ei tiedä yhtään, mikä täällä tapahtuu. Ja sit pitäisi lähteä takaisin päin.
pitkä on matka. Mutta tota noinen... Joo. Olisiko me nyt tässä kauemmalla pelattu? 1,5 tuntia. Onko se niinku kuinka epic? On se nyt aika epic tää etäisyys tästä. Jos se mä sitten... Ei, Dawnstar. Se on tuo vittu. Bard sleeps. Se on mun rupes kiinnostaa tuo tota noin. Se on luola. Tai se tota noin iso ovi mikä siellä oli. Se oli hienossa iso ovi. Joo. Tosi ammattitaitoinen. Siis mä ajattelin, että mä menen solitudeen ja mä sieltä lähden hevosella. Hevoskärryllä, vaikka mä iiko vähän niitä vastaan, mutta tota noin. Se on huomattavasti nopeampi. Saatiin tähän tällainen lumimyräkkäkin vielä. Elikkä tota noin niin... Pohjoiseen päin siis. Se loppuu kuin seinä. Ja sehän on pikkasen tonne vähän niinku tohon suuntaan, eikö se näin mene? Joku huutaa jotain. Ihan siis kuin fall back tai jotain vastaavaa. Siellä on joku tyyppi. Mä en tiedä mikä tyyppi se on. Mikä katsoa mikä tyyppi se on. Hei tyyppi! Mikä tyyppi sä oot? If you stand before me to accuse me of sacrificing children or eating the hearts of the dead, you may save your breath! I have done no such thing, nor do I intend to. I simply wish to live my life in peace! Okay. Why would anyone accuse you of that? The people of Morthal would much rather weave their own horrid tales about my life then simply ask me for the truth. If they choose to fear me in their ignorance, that's their choice. But it will not change what is true. Okei. Okay. Ihan mielenkiintoisen oloinen kyllä. Eli lasten uhrausta ja ihmisen syöntiä. Häntä epäillään näistä toimista. Se ei ole ihan mukavaa tollanen. Lasten uhraaminen. Mutta! Mä nyt kierrän puuta. Mä koitan pysyä päätöksessäni ja... jatkaa tässä nyt tota noin tätä tehtävää, mikä ollaan aloitettu. Tässä on niin helppo vaan silleen niinku uppoutua johonkin muuhun hommaan yhtäkkiä. Hei, mikä tää on? Wow! Mutta nyt me ei niin tehdä. Hop. Vaan suuntaamme tuonne päin hieman. Tää on kyllä aika tota noin, niin tänne mä voisin kodin perustaa. Tää sopii just tälle mun hahmolle tää maa mikä, tai tää tota noin, tänne sumunen, usvanen suoalue. Paras paikka assassinin elää. Etten sanois. Tuolla on varmasti käyty. Älä nyt lähde kiipeämään minnekään korkealle, kun sun pitää tulla alas sieltä. Aivan. Täällähän me oltiin silloin viimeksi. Hop. Sukella veteen. Se ei mennyt hirveän nätisti, mutta ei mitään. Vittu, mulla kahvikin loppuu. Mä en kyllä nyt jaksa hakea lisää. Joku sanoo, että en tiedä. Että näin... Mitä? Okei, mulla on näppäimistö lagas, tai sitten tää muuta lagas. Joku sanoi, että näille on mallennettu persyt reijät. Mä en tiedä, mä en oo kattonut. Se on kuitenkin, mun mielestä ne on sellaisia yksityiskohtia, mitkä vois niinku ehkä jättää
pois. Tää en tiedä. Kyllä se on realismia, että hevosella on perseenreikä. Mut tota noin, Oblivionissa rotillahan oli ainakin aanus mallinnettu. Joo, taas tartutaan tällaisiin erittäin tärkeisiin niin kuin kommentteihin. Lähdetään niistä rakentaa keskustelua. Hevosenanukset, ne on hienon näköiset tässä pelissä. Joo, mä en tiedä, mä en ole kattonut. Enkä mä jätän mun hevosen tota noin, peräpuolen. Ihan oman onnen nojaan. Se joko löytyy tai ei löydy, mutta... Ei tällä näin oli sanottu, että sellainenkin löytyy, niin miksei? Ei minä lähde vastaan väittämään. Joo. Tää taas vaan todistaa, että Merkur ottaa tota noin... Kantaa katsojen kommentteihin. Kato näin tehdään. Ja lähdetään, sehän on... Se ei ole Markarth, vaan se oli Falkreth, eikö ollutkin. Mä nyt joudun tsekkaamaan, että mä vedän turhaa. Saanko mä yhtään? En. Älä laita sinne Markkille. Mä että saanko mä? Ei. Tätä voi näinkin pyöritellä, jos haluaa. Elikkä Falkreth, kyllä. My carriage is the safe. Where do you want to go? Ja tuonne. Climb and back and we'll be... Kyllä. Ja hevonen seuraa minua. Couldn't ask for better weather. Justin kuului sellainen jyrähdys, että olisi niinku ukkonen ruvannut jylisämään, niin sä kehut, etten voi parempaa säätä saada. By the order of the yard. By the order of the yard. Stop right there. You got me. Mitä? Eli se siis se örkin tappo nyt ei sit mennyt sinänsä niinku nappiin. Mitäs? Take me to jail. Onko mulla aikaa? 17.19. Koska sanottiin, että tässä on ihan siistin näköinen tuo... Mä kyllä haluisin ehkä käydä tuolla vankilassa. Vittu. I submit. Take me to jail. Katsotaan, mitä tapahtuu. I guess you're smarter than you look. Mihin me päädytään? We are in jail. We are in jail. Täällä ollaan. Meillä on ilmeisesti ollaan, mikäli on... Misk. Lockpick. Adept. Joo. Tällaista täällä tota noin... Kiven sisällä. Olla. Mut ihan tota hyvän kokoinen selli saatiin, ei oo tupakaveria. Ei tarvi tapella kuka nukkuu yläpunkassa, kun ei ole yläpunkkaa. Tota joo. Piru vie. Tällä kertaa mä uskon lopetellaan tähän. Tähän saa ihan helvetin hyvä cliffhangeri, vai mitä pojat? Tästähän on kaikki janoa nyt, että mitä siellä tapahtuu seuraavissa jaksoissa. Vankila nollaan. Lopetellaan tällä kertaa, se on vajaa pari tuntia pelailtu, niin se on ihan riittävä määrä. Se on kuitenkin se on, mitä se oli, puoli kuusi kello kohta. Eli tässä pitää vielä syödä ja töihin ja kaikki näin pois lähteä ja tehdä. Ensi kerran kun pelataan, niin ilmeisesti joudutaan pyrkimään ulos vankilasta. Näyttää varsin kivalta touhulta. Mä nyt järkkäsin sitä. Ei vieläkään saatu. No saatiin tuo kirveshomma tehtyä ja pari... Dark Brotherhoodin tällaista murhaa, joka nyt nähtävästi ei mennyt hirveän hyvin, koska täällä olemme. Ja tota noin, niin tosiaan sunnuntaina kello 17 striimaillaan EverQuestia, ja sehän on tota noin mörppi, eli MMORPG, eli Massive Multiple Online Roleplaying Game, vai mikä se nyt on. Ja tota, se ei varmaan, se ei, mä uskon, että ei hirveän monelle kovin tuttu peli ole,
se ei varmaan ole hirveän sinänsä mielenkiintoista katsoa, koska se nyt on aika lailla sama, mitä jokainen mörppi, eli grindausta. Mene sinne, tapa niin ja niin monta tota ja näin poispäin. Mutta saadaan mä siitä vähän striimattua sitten, jos muutama katsoja sinne saatais, ja mä tallennan ne videot sinne livestreamin accountille, niin saatais vähän siitä informoitua ylläpitoa, että hei, me olemme aktiivisia, niin saatais tosiaan se katsojen rajoitus sitten pois, niin sitten kun alkaa sellaiset kunnon pelistriimit, niin voitais sitten enempi katsoja mahtuu mahdollisesti kanavalle. Ja EverQuest, niin tosiaan mä pidän sen toisena aina striimiprojektina, mä en siitä sen kummemmin lähe tänne YouTubeen laittamaan videoon, mutta niitä voi katsella sieltä sitten, mikäli tahtoo. Ja voipi olla jotain muutakin mörppiä jossain vaiheessa tuo Star Wars Online, tai Old Republic, sehän, sillähän nimellä se meni. Eikä online. Eli Star Wars Night Republic, mitä? Mulla tekee meille lähteä Knights of the Old Republic aina sanomaan, mutta Star Wars The Old Republic, näin. Se mua vähän kiinnostaisi kans, jos siitä trialia löytyy, sitä voi ehkä jossain vaiheessa koittaa, mikäli tykästyy, niin saattaa se ehkä lähteä hankintaan. Tosi nyt ei hirveen paljon tota ylimääräistä aikaa oo, että kerkee mörppejä pelailla, mutta katsotaan tuo EverQuestin laita, että miten siihen sitten takaisin muuta, että kiinnostus on palannut. Nyt vähän houkuttaisi kyllä sitä pitkästä aikaa testailla. Se tosiaan sunnuntaina kello 17 osoite on se sama www.livestream.com kautta Merkur. Ja nyt viikonloppuaikana huomenna lauantaina mulla on töitä. Ei hirveän pitkä päivä ole, mutta pitäisi kerätä jossain vaiheessa Penumbraa pelata. Ja tosiaan miten nyt ehkä ymmärsin oikein, niin se saattaa jonain viikonloppuna tässä, en tiedä, onko nyt ensi viikon loppuna vai sitten seuraavana, niin koostis tulla kyläilemään ja katsotaan, jos saataisiin mahdollisesti Penumbrasta striimiä. Se olisi ihan mielenkiintoinen setti, vähän live-huutoa. Mutta se on sen ajan juttu sitten. Tähän tullaan palaamaan varmasti ensi viikon aikana. Ja eli siis lauantaina Penumbra, sunnuntaina striimi. Mahdollisesti Mass Effectia jossain vaiheessa, jos kerätään. Mutta jos ei, niin tämä ja Mass Effect sitten ensi viikolla. Ei mitään. Oikein hyvät jatkot kaikille ja oikein hyvää viikonloppua, arvon katsojat. Merkur kiittää, kuittaa. Hei hei hei, moi!